Hyvää huomenta sinne kotisohville. Mulla on kertakaikkisen ihastuttavat vieraat täällä seuraavaksi. Ei välttämättä paljon esittelyä kaipaa, mutta kun sanon vuosi 1994, meidän Euroviisu-edustajat ja biisi nimeltä Bye Bye Baby. Viimeistään nyt kaikki tietää, kenestä puhutaan tai keistä puhutaan. Tervetuloa Kätkät Duo, Virpi sekä Katja. Kiitos. Ihana nähdä teidät täällä ja nyt eka kerta, että mulla on alipukeutunut olo, kun mä katson teitä noissa upeissa esiintymisasuissa. Mutta mennään sinne aikaan tässä alussa, kun te olitte siis pikkutyttöjä. Teillä on ikäero pari vuotta. Joo. Olette siskoksia. Olette sitten aina ollut tosi läheisiä ja tehnyt asioita yhdessä jo silloin ihan siis pikkutyttöinä. Kyllä me ollaan ainoat sisarukset, niin ollaan tapeltu ja leikitty yhdessä ja esiinnytty jo ihan pienestä lähtien, että isäsäisteenä harmonikalla erilaisissa tapahtumissa. Leikittiin appaa ja sitten me harjoiteltiin nimmareiden kirjoittamista jo ihan pienenä, mutta sen verran on aina ollut realisti, että sit ajattelin, että emme koskaan päästä levyttämään, että jotenkin se tuntui tuolta Ylitorniolta, että se maailma on niin kaukana, että sitten mietin ihan uskonnon ja musiikinopettajan virkaa. Ja oikeastaan musiikkiopiston rehtori oli niin kuin, että se oli se ykkös niin kuin haave, mutta sitten niin kuin toissijainen on sitten uskonnon opettaja ja musiikinopettaja. Laulajan ammatti oli haave. Mutta se toteutui. Niin, että jaa. Jotenkin tämä elämä vaan on niin ihmeellistä, että tämä on yhtä johdatusta. Että vaikka me ei niinku sitä pyritty sitä kohti, niin se vaan on sitten ajautunut sinne. No miten se sitten tapahtui, jos te ette varsinaisesti sellaisesta tähteydestä ja maailmanvalloituksesta haaveilu, vaikka niitä nimmareita harjoiteltiinkin kirjoittamaan, niin kuinka Kätkät lopulta siis syntyi? Se syntyi myös, niin kuin sanoitte, johdatuksesta, että ihan pyydettiin koelauluun. Me laulettiin sitten pari tangoa Jaakko Salon Säestykselle ja siitä syntyi sitten ensimmäinen levytyssopimus. Tässä on ensimmäinen levyn kansikin. Niin, näkyy siitä tässä komeilee taustalla. Oliko tämä vuosi 1992? Joo. Eli pari vuotta ennen kuin olit Euroviisuissa. Kyllä, että me oltiin ihan untuvikkoja sitten, kun oltiin Euroviisuissa. Että jotenkin se Euroviisut ja kaikki on, niin kuin aina elämä on semmoista, että aina yksi asia johtaa toiseen. Että tämä on, jos alkaa tässä nyt 53-vuotiaana miettiä tätä elämää, niin tämä menee niin kuin ihan just niin kuin, mä olen nyt teologian opiskelija, niin kuin Jeesus on suunnitellut tämän elämän menevän sekä hyvissä että huonoissa poluissa, niin jotenkin tämän piti mennäkin näin. Muistatteko te, minkälaisia fiiliksiä teillä oli tässä kohtaa vuonna 1992, kun te kävitte ottaa tämän ensimmäisen studioalbumin kansikuvan ja tavallaan maailma oli auki myös ehkä sinne tähteyteen tai maailmanvalloitukseen, niin kävikö se mielessä tai oliko ne odotukset suuret? Kaikki jännitti ihan hirveästi. Oltiin tosi nuoria tuossa, kaikki oli uutta, me oltiin maalta. Kaikki haastattelut, levytysjututkin jännitti. Ja muistan, että nuo kuvauksetkin kyllä jännitti ihan hirveästi. Ja minun on pakko kertoa, että kun me tullaan Ylitorniolta ja me sanotaan aina hei. Ja sitten Norreksen Lassi oli just keksinyt meille tämän Kätkät-nimen, meidän sukunimestä Kätkät. Mm. Ja sitten Katja lopetti puhelua Lassen kanssa. Lapissa ei sanota koskaan moi, sillä sanotaan hei tai terve. Katja sitten ei tiennyt, sanooko se hei vai moi, niin se sanoi mau. Ja sitten kun se oli lopettanut sen puhelun, se mietti, että varmaan Lasse miettii nyt, että hän on ottanut liian tosissaan tämän Kätkät-nimen. Jau siihen alkuun vielä. Hei, no nyt hyvät naiset, me vähän fiilistellään arkistojen helmiä, koska myös varmasti kansa haluaa nyt uppoutua vuoteen 94. Euroviisut tunnelmat, Bye Bye Baby, olkaa hyvä. Eikä itketä studiossa tälläkään hetkellä, mutta minkälaisia ajatuksia, nostalgiaa tämän pätkän katsominen herättää nyt tänä päivänä? Ihania muistoja, tuosta on aivan järkyttävän paljon aikaa, tulee 30 vuotta ensi keväänä ja meillä on bileet silloinkin. Mahtavaa. Siihen aikaan Suomen karsinoista nousi hittejä.
Sitten oli pitkä aikaa, että ei, niin kuin tehtiin vain viisujen takia biisejä. Ja nyt on palattu siihen. Nyt vielä pärjätäänkin euroviisuissa. Että... Mut eikö teidän kohdalla ollut myös se, että odotettiin ja pidettiin melkein varmanakin sitä, että sinne lähdetään ja voittajina tullaan takaisin? Eikö ollut aika kovat odotukset? Kyllä oli, että vedonlyönneissähän me oltiin siellä ihan siellä, siellä huipussa. Mutta paitsi Suomen karsinnassa yleisö äänesti ja siellä sitten pelkät tuomarit. Mutta jotenkin tämäkin oli niin tarkoitettu, että meillä oli silleen, meillä oli tarkoituskin, että mehän oltaisiin voitu silloin syksyllä sitten, kaikki rahahanat oli auki, mutta me ei ole ikinä tehty mitään rahasta. Että me palattiin kiltisti koulun penkille, köyhiksi opiskelijoiksi ja että jotenkin se pyöritys oli vähän liikaa. Että jo meistä, silloin. Niin. Jo niin. Silloin, että me, et se ei ollut, että mitä jos silloin olisi ollut some, niin me ei oltaisi ehkä jaksettu, että se oli nuorille tytöille, se oli liian kova pala, että me on tykätty mennä. Sen valokeilan alapuolelta ja sen takia meillä on näin pitkä ura ollut, että 32 vuotta ollaan tehty keikkoja ja meillä on Suomen pisin levyyhtiösuhdekin Poptorin kanssa, että me ollaan saatu tehdä semmoista musiikkia, mitä me on haluttu. Mm. Meillä on ollut sama linja koko aika ja me ollaan tehty sydämestä tätä, niin sen takia me ollaan vielä tässä. Tämä on ollut hauskaa ja jotenkin me halutaan keikoillakin sitten, että ihmiset unohtaa ne murheet ja meillä on hauskaa siellä ja Katja kertoo pari härskiä vitsiä siellä. Ja tyhmät jutut kuuluu. Ne kuuluu kunnia. Ennen kuin jatketaan tyhmiä juttuja tässä näin, niin vilkastaan vielä se, että kävitte ton silloin 94 Euroviisukisojen jälkeen. Huomenta Suomessa, arkena silloin kylläkin, vaikka Huomenta Suomessa ollaan nytkin, meidän legendaarisen Lauri Karhuvaaran haastattelussa. Katsotaan, mitä leidit silloin kertoi. Kyllä se oli jo päätetty ennen euroviisuja, että nyt aletaan rauhassa opiskella ja mennään, ollaan niin tavallisia opiskelijatyttöjä. Tämä on ollut tosi hieno kokemus nähdä, että miten maailmalla musiikkibisnes pyörii. Ja siis se on ollut upea kokemus, mutta kiva on taas palata opiskelijan pariin, että tulee semmoista rauhoittua vähän se, että siitä lähtien, kun me voitettiin täällä Suomessa nämä esikarsinat, niin on ollut semmoista pyöritystä, on revitty joka paikkaan, että on ollut vähän väsynyt välillä, mutta niin hauskaa on ollut, että sitä ei voi kieltää. Huomenna alkaa arki sitten, huomenna alkaa koulu. Eli sä lähdet ihan suoraan koulun penkille? Kyllä, mulla on vielä kuukausi aikaa sitten alkaa kesäloma. Viimeiset tentit, yritän keritä niihin vielä. Vähän väsyneet sitarukset oli siinä. mutta sä olit ihan täysin oikeassa, Virpi, siinä, mitä sä sanoit ennen tätä klippiä, että kyllä vaan pyöritys oli vähän liikaa ja opiskelut jatkuu ja näinhän se on mennyt. Miten jos me puhutaan tästä päivästä? Te edelleen keikkailette ja bileet on tulossa, juhlat. Kyllä, mutta lauluopettajana on ollut tuolla Äänekosken musiikkiopistolla jo 25 vuotta, että oltiin järkeviä, että opiskeltiin myöskin oikeat ammatit, vaikka totta kai keikkailu on rankkaa, mutta semmoinen varmempi ammatti. Mm. Ja sä olet myös, Virpi, lauluopettaja. Mä olen filosofian maisteriksi valmistunut musiikkitieteen laitokselta, mutta nyt mä olen vaihtanut tänä syksynä sitten tuonne teologian laitokselle. Et mä vaihdan nyt tiedekuntaa, että nyt mä olen sitten toivottavasti 5 vuoden päästä seurakuntapastori. Ja se on ihana, mä luin lehtihaastattelusta, että nuorten asiat on sulle hyvin lähellä sydäntä. Sä olit nyt Kuusamossa kesällä myös rippikoulussa siellä nuoriso-ohjaajana, olitko vai? Joo, kyllä olin, että musiikki vastaava. Oletko sä huolissasi nuorista vai? Nuorten mielenterveysasiat ja mä haluaisin niitä lähestyä niin kuin oman elämän kannalta, että mä olen itse käynyt harhaopit läpi ja siihen on kuulunut mediot, uushenkisyys, enkelikirjat ja kaikki, mitkä on niin kuin Raamatun kannalta, on semmoista harhaoppia. Ja mulla on se gradun aihekin jo valmiina, mä aion tehdä harhaopeista. Mä jotenkin haluaisin nuoria tuohon hengellisyyteen, ei henkisyyteen, niin haluaisin niin kuin siellä rippikoulussa sitten olla semmoinen esimerkki, että tämmöinen muusikoretkukin voi olla ihan harras kristitty. Jotenkin mulla on ne nuoret on lähinnä sydäntä. Ja tosiaan tämä mielenterveysongelmat, niin ne on niinku räjähtänyt ihan käsiin, niin mä oon nuorista huolissani. No se on totta kyllä, että näin tämä ilmiö on ollut ja tosi tärkeän asian ympärillä teet ja vaikutat. Mutta ei pidä unohtaa iloa ja laulua ja bling-blingiä. Tehdäänkö Virpi ja Katja nyt niin, että katsotaan nettiuutisnostot tähän väliin ja sen jälkeen otetaan Bye Bye Babyä vähän vielä ruutuun. Ei tämä tähän jää. Ei jää. Joten nyt se vasta alkaa. Laittakaa glitterit päälle kotonakin, niin kohta vähän tanssitaan, mutta sitä ennen uutiskatsaus.
vakaviin tietoihin on aina kiva päättää. Mitäs nyt tapahtuu? Kyllä, kaikkea mukavaa on kiva päättää ja joskus myös aloittaa. Aki, hei, nyt on semmoinen... Sulla on taas toi Daniltä lainattu takki. Tää on ihan keneltä vaan. Se sopii mulle vaikka, että se olisi Danin naulakosta, mutta on hieno. On tosi hieno. Katoppas, minkälaisen luukki sulle tulee. Mä en tiedä, mistä tää on hommattu, mutta mä luulen, että mä ollaan käyttöä. Vähän niinku semmonen niinku charmikas kerrankin. Kerrankin. Mistä rohkeasti mä vetskari kiinni. Mistä? Ai takista. Hei, ja sitten me saadaan oikein todelliset, ja hevosit karkaa muuten, todelliset siis glitter-asiantuntijat. Virpi ja Katja, tulkaas tänne, koska me tuossa aikaisemmin jo Kätkät Duon kanssa jutusteltiin ja... Sieltä he saapuvat ja ai että, yhtenevät esiintymisasut tietysti. Kyllä, meillä niin mätsää. Eikö se ole? Hei, silloin kun te 94 vuonna lähditte Euroviisuihin ja Bye Bye Baby soi ja teillä oli siis kaksi taustatanssia, niin kuka keksi ne tanssikoreografialiikkeet? Meidän tanssijat, James ja Charles. Charles Salter varmaan teki koreografiat ja he myöskin pimitti meiltä sen, että silloin kun meillä, ennen kuin meillä alkoi esitys, ja suora lähetys siinä, niin he teki voltit siinä ja kukaan ei tiennyt, ei ohjaaja, ei kukaan. Eikä me nähty taakse. Siis Euroviisuissa. Euroviisuissa kyllä ja yleensä kuohahti siinä. Meni muutaman sekunti, että mietit, että mitä täällä tapahtuu. Aivan uskomatonta kuulla, jos mietitään nyt viime kevättä, mikä Käärien show on. Joka ikinen sekunti on tarkalleen käsikirjoitettu ja mietitty. Joo. Ei, kyllä. Pieni ylläri. No, teidän koreografiat, niin oletteko te itse keksinyt? Näyttäkääs vähän, että miten menee niin kuin Bye Bye Babyn perusaskellus. Ensi vuonna, kun meillä on se 30-vuotisjuhla Bye Bye Babystä, niin meidän täytyy opetella se. Mutta kyllä me nyt suurin piirtein muistetaan. Me toivottiin semmoisia, että me pystytään laulamaan. Sitten välillä mentiin sinne, joo. Joo, että ei liian kovia, ettei hengästytä. Mutta onko tämä Zorbasta? No se on vähän sinne päin. Mutta tänä päivänä me aina sanotaan, että vanhana jaksaa. Tänä päivänä me heilutaan kuin heinämiehet lavalla, että enää me ei niinku mietitä sitä, ei, että mahdollisimman pienet koreografiat. Hei, pistetäänkö show pystyy tässä vaiheessa? Joo, Joanna haluaa vähän näyttää. Ei onnistu. Sulla oli hyvät muuvit, sä oot harjoitellut, me nähtiin. Tullaanko me teidän molemmin puolin? Tulkaa sinne, koska te olette niinku pääesiintyjä nyt tässä. Joo. Niin ei kyllä, te olette pääesiintyjä. Mä oon enemmän se volttia heittävä mies. No niin. Me saadaan täältä ihan autenttista fiilistä ja musiikkia. Ja kaikki lähtee sitten tietenkin musaa mukana ja koreografia haltuun ottaen niin esiintymä. Tästä ne lauantain bileet lähtee, niin siellä kotona lähtee myöskin tähän aerobikkiin mukaan. Kattokaas vaan, miltä tuntuu olla, katsokaa taakse yhtäkkiä, ollaan taas Euroopassa. Mä joudun Joona vähän katsoa sulta, mitä tehdään. Joo. Muista, että nyt saa vähän irrotellakin. Tuleeko nyt se voi? Mä nyt tanssin vielä. Kohta lähtee voltit, niin tulee. Mutta kun valmistautukaa ja nyt siellä meni jo perässä vaan. Ei ollut yllätys, no niin. Oli yllätys voltit. Joko me lähdetään? Tai teillä? Me pitää lähteä jo. Joo, meidänhän piti lähteä jo. Tehän kato, ootte tuolla maassa ja... Kyllä Aki tässä on koko aamu reenattu, niin koitetaan. Mutta hienosti meni. Siellä meillä olisi kuulkaa vielä vähän aikaa. En olisi kyllä Nurmijärvellä vuonna 94 uskonut, että kätkät tässä painan tässä Bye Bye Baby. Ja glittereissä. Ja glittereissä. Menee kädet tuossa täällä. Tää on hieno. Tää on hieno. Eihän tätä muista tähän, mitä oikeasti niinku treenataan. Näin, ja täytyy treenata. Musta tuntuu, että nää kameramieskin pyörtyy pakkutaan, niin mie... Se pystyy teidän mieli laulaa nyt. No, kyllä me on tässä laulamaan keikoilla tätä ihan kaksi kertaa illassa. Mitä luulette noista koreografioista puheen ollen? Vieläkö
mennään samoilla vai onko jotenkin muoti muuttunut tai trendit, pitääkö se huomioida? Me ei mietitä trendejä, että me harjoitellaan just nämä samat ensi kevääksikko ja sitten Eurovisu-fanit, ne on silloin pienenä osannut nämä ihan tarkkaan. Ne osaa paremmin tällä hetkellä ne koreografiat kuin me. Et me ei niinku mietitä sitä. Mutta teidän muuvit oli tätä päivää. Joo, teillä oli tämä meidän muuvit. Ja tuolta tulee noi dramaattiset kädet, hei, niin. Tämä oli ihan mieletöntä. Tervetuloa bileisiin, kato keväällä sitten taustatanssi, onko teillä jo vaatteet valmiina? Tätä voi, te saatte harkita tätä vielä, mutta totta kai me tullaan. Ilman muuta. Ei se siitä jää kiinni. Siitä se ei jää kiinni. Muistellaan Euroviisuja juhlien merkeissä ja sitten kerrotaan vähän taustatietoa, nimittäin meillä oli aika huikea viikko ja niistä ei ole puoliakaan kerrottu vielä, niin kerrotaan sitten ensi keväänä sitten. Mitä siellä kaikkien viikon aikana tapahtuu? Okei. Okay. Mutta eikö me Lapin kiertua lähetä sitten heittämään? Kyllä, kyllä. Kiitoksia Virpi ja Katja vielä. Kiitos. Mennään katkolle ja katkon jälkeen toisenlaiseen aiheeseen. Silloin vakavampia juttuja puhutaan alkoholismista.